Kun Jeesus lähti kaupungista opetuslastensa kanssa ja suuren väkijoukon seuraamana, tien vieressä istui tuttu mies, sokea kerjäläinen Bartimaios, Timaeuksen poika, kerjäämässä elääkseen. Raamatun evankeliumin kirjoittaja Markus kertoo episodin Jerikon kaupungin päätien varrelta. Voit lukea kertomuksen Markuksen 10. luvun loppupuolelta. Bartimaios oli sokea. Hänen ainoa keinonsa ansaita päivittäinen ruokansa oli kerjätä. Bartimaios ei ollut ainoa kerjäläinen. Heitä oli muitakin, asettuneena sinne, missä ihmiset kulkivat, toivoen, että joku pudottaisi roposensa, jotta heillä, joilla ei muuten ollut mahdollista hankkia elantoa, olisi mitä syödä. Sokeilla muut aistit paikkaavat näin puutetta. Kuulemansa perusteella Bartimaios saattoi kuulla, että paikkaan lähestyi tavanomaista isompi ihmisjoukko. Ehkäpä kysymällä joltakulta lähellä olevalta hän ymmärsi, että ohikulkija oli Jeesus Nasaretilainen. Hän, jonka kautta oli parantunut ja vapautunut ihmisiä. Bartimaios oli kaikesta päättäen kuullut Jeesuksesta. Hänellä oli selkeä käsitys siitä, kuka Jeesus oli. Daavidin poika, luvattu Messias. Bartimaiuksella heräsi määrätietoinen usko. Jos Jeesus on parantanut ja vapauttanut muita, Jeesus pystyy parantamaan ja vapauttamaan myös hänet. Bartimaios halusi kiinnittää Jeesuksen huomion. Siinä tehtävää kerrakseen. Tiedät, että jos yrität satojen ihmisten keskellä kiinnittää huomion, se on tosiaan käytettävä ääntä. Näin Bartimaios myös teki. Hän alkoi huutaa. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Monet käskivät hänen olla hiljaa, mutta hän vain huusi entistä kovemmin. Daavidin poika, armahda minua. Sitten Jeesus pysähtyi ja sanoi, kutsukaa hänet tänne. He menivät kutsumaan sokeaa ja sanoivat hänelle, älä pelkää, nouse, hän kutsuu sinua. Nämä ihmiset olivat oppineet, kun Jeesus kutsuu, jotain hyvää on tulossa. Miehen yllä ollut viitta jäi niille sijoilleen ja hän kiirehti Jeesuksen luo, minkä jaloistaan pääsi. Jeesuksella oli kummallinen kysymys. Mitä haluat minun tekemään sinulle? Ihan selkeä asia. Bartimaios tarvitsi näkönsä. Jeesus tiesi sen. Kaikki muutkin tiesivät sen. Mutta Bartimaioksen tarvitsi lausua se, minkä hän halusi. Sokea vastasi, Rabbuni, anna minulle näköni. Näemme kuvauksen omistavasta uskosta. Anna minulle se, mikä minulle kuuluu. Jumalan tahto on pelastaa, parantaa ja vapauttaa. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene, uskosi on parantanut sinut. Samassa mies sai näkönsä. Seuraus on puhutteleva. Hän lähti kulkemaan tiellä. Tai toisen käännöksen mukaan hän lähti kulkemaan Jeesuksen mukana. Oikeastaan kohdassa käytetty kreikan sana on kulkemistakin voimakkaampi. Kysymys on Jeesuksen seuraamisesta, hänen opetuslapsekseen tulemisesta.